Macao, Timo ja Saja, Espanjasta Portugaliin, sieltä Ranskan maalle ja monen kautta kotiin. Koettu on kaikkea, unelmia ollut useita. Nautittu on matkastani upeesta. Mautukomaiset hurmanneet, kameratkin kaiken kuvanneet. Ja nautittu on matkastani upeesta. Aurinko on lämpö antanut, meren pauhu meidät lumo. Nyt ollaan Kolmarissa. La Petite Venise. Pieni Venetsia. It's good, look. I have That's good today. Sade yllättää kaikki turistit. Siinä on lukko ja isot kasat. Lumiketjut. Niin, kun alkoi lumiketjualue. Joo. Niin, että jos ei se olekaan Saksassa vielä valmista. Niin joo. No Tietysti sitten ei tässä pysähy ole johonkin. parisataa kilsaa. No Kato, pysähy kun se oli silloin johonkin. kesäkuussa, kun mentiin Pariisiin, niin silloinhan sillä oli parhaimmillaan. No osta nyt täältä näin sit niitä parsoja, että saat, ettei tarvii sit itkeä, että jäi ostamatta ja maistamatta. Niin. Täällä lukee, kato kans noin viinitilat.
tässä, mikäs onpas jännä siinä. Tällainen. Kaiserbergin linna. Tuollakin kato katto. Tällainen väri. Niin on, joo, todella ihan. Piparkakkutalo varmaan. Hienot viinipullot oli portin tossa semmoset En mä nähnytkään. metalli. Kiva pikku kylä, hei kyllä. On niin nättei vanhoja noita taloja, ristikkataloja. Ja eri värisiä. Onhan täällä kauniit maisemat. Oliko siinä matkapaikka? Oli. Minnes tää piti mennä? Niin, nimenomaan, kun sitähän mä olisin tuossa matkan varrella kattonut se kellotorni. Se on varmaan tuolla. Ehkä se on toi, mikä näkyy. Ehkä. Et by vår villages français. Toinen, mä laitan ton noin nyt. Tossa. Tosta noin jo nyt. Kato mikä täällä on automäärä. Toi. Nyt mä laitan tästä näin, niin reittiohjeet. Se on varmaan toi, mikä näkyy tossa. Eli joo, varmaan 300 metrin päästä jatka tiellä. Eli tästä eteenpäin. Onpas idyllisen näköinen tääkin. Aina vaan idyllisen näköinen. Kaikki on tänne autot tonne. Tossa oli kämppäri ainakin parkingin kuva. Kato pei joku. Siellä on vaan kaikkia muita kuin sellaisia. Kyllä mä tosta kellotorneista nyt haluan kuvan joka tapauksessa, kun täällä asti ollaan. Se on tossa niinku edes tuolla, ai mut saaks tänne yhtään minnekään ottaa? Joo, tänne päin. Kämppiin. Kato miten upea talo. Hui. Hui. Käänny oikealle
Siinä on talojen väli. Tossa. Talojen väli. Ei oo kiinni toisissaan. Tuolla ylhäällä on toi haikara. Vanhasta kylästä löytyy myös menoa. Se on joku viranomaistalo. Se on toisella puolella kanssa, kato. Reres vääntialsas. Se on viini. Nää on viini. Oho. Ne on vissiin tehnyt hyvät viinirahat. Ai, kato miten nättiä taloja tuollakin taas tulee. No tää on nyt tää kaupunki, mihin meidän piti tulla. Ai on vai? Katsotaan nyt vielä tarkemmin mitä tää nyt oli. Täällä on campingkikin. Miten täälläkin on ihan hirveästi kuule porukkaa? Kato niin. Nää on tietysti semmosia, näissä olisi kiva viettää enemmänkin aikaa. Se olisi näissä. Täällä on varmaan kans jotkut jokut. Niin on. Rudde täällä on raakku tonne. Pitäisi ladata kartat, niin sit se toimisi ilman nettiä. Joku alueen kartta täällä. No on nättiä nää kuvat. On ihan suosittu. Nyt otetaan kuva niistä. Saatko täällä nyt tehdä? Ai tuolla on auringon. Ei, tommonen auringon säde. Viinitila kävi. Sitten sen pitäisi taas ostaa tietysti sen. Ai kun nyt on niin hieno toi aurinko, tai mikä toi sate. Ui hieno talo siinä. Se oli niin hyvä, sä osat sen viiniin. Mitä? Teki sä osat sen viiniin mieltä.
viiniä tänään. Ai vitsi vaan nyt. Kato hieno. Siellä oli moni ostanut tollasen viinipönikään. Se on pitkä, se on varmaan monta pulloa. Ai. Tai sit noita laatikoja, ehkä 4. Valtiot horsit. Kauhealla vauhdilla. No siellä on auto takaa koko ajan. Kohta toinenkin. Meillä on edes paine päällä. Mä en just määrittele vauhtia. Ei tää mitään Se on välähti. Taas laitettiin yötila päälle, laitteen päätyy ja joo, ihan paska tää on puheelle. Tonne välille ja sitten tuolta tänne vasemmalle. Mitä? Aloitetaan perjantai. Kerkee lukemaan. Ai minne me mennään? Käännetään tuolta vasemmalle sitten tuolta. Tiedä mikä teet. Ai vitsi on niin upeita seuroja. 100 metrin päästä vasemmalle. Kato, ja upeeta. Onkohan tässä tää joku se yllä? Tää tonne noin. Ota nyt miten hienoa. En mä tosta keltaisesta talosta tykkää. Se on vähän silmitys. Onpas koristeelliset nämä reunat. Siellä on viinirypäleet ja kaikki. Taas pääsee Timokin menemään. Mennäänkö me mennään linnaan vai? Joo, mennään siihen pihalle nyt käymään edes katsoa mikä se juttu on. En mä edes tiedä kumpi se oli. No, täältä voi. Ei. Mikä tää on? Mä en edes tiedä minne me mennään. Kai tänne voi tulla. Ei tässä ollut mitään yksityisjuttua. Eihän. Varsinkin aikaa tässä.
mä käännyn ympärilleen takas. Jos et sä ehdottomasti halua mennä ylös. No vielä katsotaan. Mitä? No, en tiedä, täällä on tällaiset näkymät, mutta en tiedä niin nyt mistä se... Masteron vuoresta ja lennokin, mutta kun ei sinne varmaan sisälle pääse. No, ajan sit ylös. Toivottavasti ei vaan sit se No ei parkkipaikka. Mennään tolla alas, niin mennään kuntoon alas, alhaalla. mennään alas. Mentä kerran, et sano. Olisi kiva, jos säkin tekisit joskus jotain päätöksiä. Mä teen Just mä vittu. tein sen päätöksen ja sit sä sanot, että ei mennä. Mä sanoin, että ajetaan ylös. Sitten ei mennä. Onpas erikoinen. Kato. Joo. 400 metrin päästä vääränpää vasemmalla. No ei oo parkkeerausongelmaa. Nää. Aattele miten paljon täällä on parkkipaikkoja. Ai täällä on ihmisiä. Pitäis mä jättää tää toinen Kääntäisi auki? vasemmalla. Pitää vissiin. Tää jätetään tähän näin. Ei tähän saa jättää. Ei mut siis tähän taaemos, näitä ei jää läpi. Siinä on Alsat se viiniä. Vaikka ja kuinka. Ça, c'est facile. Et le machin, c'est bizarre. Les vigies, c'est bizarre. C'est bizarre. Pourquoi je regarde? Moi, le petit, il m'attrape comme ça. Comme il a attrapé l'autre, il peut m'étrangler comme il veut. Il va se retrouver mais la tête dans le parterre avant que l'autre les autres. Moi, je peux pas donner ça. Moi, j'ai plus peur de mettre justement des chamègres. Oliko se lintu vai oliko se tyttö? Ranskalaiset on vähän ikävän ääni siinä näköjään. Varo eteen. Mulla on pakko, joo se. Ottaa muuten toi kiinni toi kulma. Mä ajattelin, että jos se lähtee. Se vaan on totta, että se on se ylitys olemassa siellä. Mitään hajua koko Alsasen viinireitistä ja täällä on. Kuulitko? Ne on vähän hirveästi seväitä. Ajattelen miten paljon täällä on niinku busseillekin näin monta loossia. Siis tämähän on tosi suosittu, kun siinä oli ihan mielettömästi parkkipaikkoja ja näitä bussipaikkoja ja kaikkea. Hei.
keskellä nämä itse asuu, osaavat ymmärtää sitä. Niinpä. Sitä. Niinpä ajattelen. Onpas paljon kylttejä. Tää on vissiin ihan iso paikka, kun saa monen tapaisia kylttejä. Täällä on paljon näitä, tiedätkö, Helsingillä näitä kaikkea. Mitä on paljon? Kyliä, no Alminen kyliä, niin kuin ne piinitiloja. Tossa on joku. Mitäs toi auto on tossa? Meidän pitäisi mennä tonne. Tossa on joku jättänyt parkkiin tohon. Tälläkin vaarassa täällä. Kaikkea tää menee baariin tähän aikaan. Siis tää on tämmönen ihana pikkukylä, kato. Ei siinäkään hirveästi ollut ihmisiä, mutta muutakin. Onko meillä paikkoja? Vaiko eikö? Tuo on täynnä. Taitapi olla täynnä. Tuollakin on lisää. Kato. 7 paikkaa siinä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nää on kaikki täynnä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nää on täynnä. Entäs tuolla? Onks tänne jättää? On pari jopa toiset alla. Jätetäänkö mekin täällä? Niin on noin alla. Jätetään tohon noiden keskelle. Tai tänne reunaan. Kumpi? Täytyy olla kiinni vaikka. 200. No mitäs noi sitten on? Mitä? No mitäs noi on? Voiko tonne jättää? Jaha. Jaha. Pikkukenttä. Oi! Mitä se sanoo? Juttu. Tämä paikka on Chateau Noir. Me tultiin tähän yöpymään. Aika hieno paikka tääkin. Jotain hyvää tilattiin, mutta ei tää ollut ihan pizzan tyylistä, mutta ei se mitään. Syötävää kuitenkin. No saatiinhan me sitä pizzan tapastakin. Meinattiin jo pelästyä, että pelkät vaahtoleivät vaan saadaan. Maistetaanpas tuota nyt
Macao, Timo ja Saja, Espanjasta Portugaliin, sieltä Ranskan maalle ja monen kautta kotiin. Koettu on kaikkea, unelmia ollut useita. Nautittu on matkastani upeasta. Mautukomaiset hurmanneet, kameratkin kaiken kuvanneet. Ja nautittu on matkastani upeasta. Aurinko on lämpö antanut, meren pauhu meidät lumonnut. Ja nautittu on matkastani upeasta. Ja nautittu on matkastani upeasta. Aurinko on lämpö antanut, meren pauhu meidät lumonnut. Ja nautittu on matkastani upeasta.